Hyvää huomenta, hyvät jatsisydämet. Täällä Karhuhallissa jälleen ollaan paikan päällä. Pelikin menossa, mutta ei ole vielä jatsin peli. Mutta 11 alkaa TPS:ää vastaan. Ensimmäinen peli meidän jatsilla. Et helppo voitto tulossa. Siitä. Et tunnelmaa nostottamassa. Tunnelma on parasta paikan päällä. Jatsin peleissä varsinkin. Saiko yhteiskuva? Mulla on video menossa. Kohta. Näin kovia tunnelmia. Moro.